Muistakaa, että tähän lähetykseen voi osallistua Twitterissä myös tunnisteella A2-ilta. Tervetuloa minunkin puolesta. Tänään puhutaan siitä, että olemmeko me edelleen me ja ne pakolaiset vastaan kantasuomalaiset, vai voitaisiko pitää enemmän yhtä? Me kysyimme taloustutkimukselta, mitä suomalaiset pelkäävät pakolaisissa. Ja tulos oli, että rikollisuuden lisääntyminen pakolaisten myötä pelottaa joka suomalaista ihan hurjasti. Niin. Joka toista, joka suomalaista, toista suomalaista oli tutkimuksen vastaus, mutta Jätettykää piirrosta. Mitä meidän pitäisi olla mieltä tästä ruokakeskustelusta, että jos ei ruoka kelpaa, farsat, kelpaako puuro, otatko lautasen valilta? Se on tulossa. Otatko lautasen? Ei mulla ole nälkää, anteeksi. Mutta syöt nyt kuitenkin, kun suomalainen tarjoaa. Niin. Anteeksi, mä itse olen ravintoloitsija. Mä voit kuvitella, että mä olen kyllästynyt ruokaan. Mä joka päivä 10 tuntia valmistan ruokaa ja tarjoan ihmisille. Niin. Ja suomalaista ja kansainvälistä ruokaa. Mä oon ravintoloitsija. Joo, tulossa. Mutta se, että ruoasta, kun mä kuulin, että ne oli valittanut ja protestoinut, mulla on vain yksi lyhyt lause, on se, että ne, jotka valittavat ruoasta, ei ole nähnyt sotaa, ei ole nähnyt tätä ankaruutta. Sä et voi oikeasti tosissa sanoa noin. Et sä voi sanoa noin. Mun mielestä ne, jotka tulevat tänne turvautumaan, ensisijaisesti heidän pitää välittää siitä, että niillä on katto päällä, lämmin kämpä, turva. Ja se, että jo tuo ruoka ei maistu. Tittuihin. Et haloo. Järkikäteen. Susanna Koski. Kiitos. Tämä kotouttamispolitiikka on varmasti sellainen kysymys, mikä me joudutaan kokonaan puhtaalta pöydältä miettimään tulevaisuudessa, jos me halutaan huolehtia myös yhteiskuntana siitä. Kyllä, että kerrokin muuten nyt, että mikä on tämä hallituksen niinku strategia nyt tämän porukan kotouttamiseen, kun osa kuitenkin näistä jää turvapaikanhakijoista nyt tänne, niin tehän nyt siinä rivistö ja oppositio vastustaa sitten ja kertoo paremmat suunnitelmat. Ei mitään selkeää strategiaa varmasti vielä ole, mutta se täytyy kokonaan miettiä uudelleen ja arvioida, että mikä on perusteltu. Mikä on sun ratkaisu? Miten sä nyt kotoutat tätä porukkaa? No mun mielestä tämän kotouttamisen tai kotiutumisen perusajatuksen kiteytti yksi rikostutkija, joka oli Ylen huomenta aamu-tv:ssä viime viikolla. Ja hän niin kuin sanoi sitä asiaa näin, että ihminen, joka tulee niin kuin turvan perässä, pakenee henkensä edestä, ja pääsee turvaan, niin on niin kiitollinen siitä saamastaan avusta ja turvasta, että kantaa myös osaltaan oman vastuunsa siitä kotiutumisesta, koska ei enää ikinä halua joutua siihen tilanteeseen. Toiseksi yksi iso kysymys, mikä meillä nyt on päivän politiikassa, on myöskin tämä meidän työmarkkinoiden rakenne. Näillä nykyisillä nykyisillä työmarkkinarakenteilla niin me ei pystytä ottamaan sitä väkeä, jolla ei ole riittävää kielitaitoa, ei ole riittävää koulutusta työn syrjään kiinni, vaan me tarvitaan enemmän joustoa niihin rakenteisiin, jotta ihmisillä tilanteista riippumatta olisi mahdollisuus osallistua hyvinvoinnin edistämiseen. Jo apua. Puhutaan työstä. Mitä sinä sanot, Roger? Siis mä tartun tuohon kiitollisuuden teemaan, ja mä en ihan oikeasti ymmärrä, että miksi ihmisten pitäisi olla kiitollinen ja miten se kiitollisuus liittyy niin kuin oppimiseen. Me olemme erilaisia ihmisiä, me opimme eri tavalla ja toiset oppii nopeasti, toiset oppii hitaasti. Jos me olemme epäonnistuneet tässä kotouttamisjärjestelmässä, se on niin kuin meidän ongelma. Me niin kuin yhteiskuntana me emme osanneet rakentaa tätä kotouttamisjärjestelmää riittävän hyvällä tasolla. Mutta sitä, niin kuin ihmisen oppimistaitoon liittäminen kiitollisuuteen, niin se sitten asia kunnossa. Millä mielin seuraat tätä illan keskustelua? Slan shiftel barnamaj. Valla barnamaj hulu, bas ehna nhab, yani li fahamna min al-as'ila, wal nas li qaad tahki innahu khayfin min al-arab aw min al-ajanib, innahu min halat al-ikhtisab aw min hadha ash-shay. Ohjelma on menossa tosi hyvin, mutta kun mä kuulin tuossa niin peloissaan meistä, niin kuin arabialaisista tai irakilaisista tai pakolaisista, niin يعني اذا احد سوى مشكله او سوى غلط هذا مو دليل انه الكل يعني غلط وانه المفروض انه يخافون من الناس كلهم او من الاجانب كلهم. Se sanoi, että jos yksi teki väärin, ei se tarkoita, että kaikki pakolaiset tai kaikki irakilaiset on noin huonoja.
واحنا نحاول ان شاء الله نحسن صورتنا كلاجئين او كاجانب يعني نكون باحسن صوره يا ميتال باكولايسنا نيت كون مي تولتيم مي يريتامي ناوتا نيكو كوينكا هيفا مي اولان يا ميتيم نيكو تهان ماهان كايكي هيفين اتا اي ني لول اتا كايكي باكولايسيت اون نوين هونه كوسو تيلتا اتا بتاسكو مي لايتا رايات كين اونكو سي راتكايسو سوسانا كوسكي. Se on varmasti, siis paljon kansalaispalautteissa ja keskusteluissa vaaditaan sitä, että meillä täytyisi olla rajat kiinni. Mutta jokainen varmasti ymmärtää sen, että se olisi aika absurdi tilanne, jos meillä olisi siis aita Suomen ja Ruotsin rajalla pohjoisessa. Tällä hetkellä meillä on se tilanne, että siis Etelä-Suomessa käytännössä niin kuin esimerkiksi turvapaikanhakijoiden tai muihin maahantulijoiden tulo niin on sillä tavalla järjestetty, että henkilöllisyys on todistettava. Ja silloin kun puhutaan turvapaikanhakijoista, niin käytännössä ainut tuloreitti on Ruotsin kautta ja Tornion kautta Suomeen. Mun nähdäkseni tämä tilanne on nyt kehittynyt parempaan suuntaan, että Ruotsikin tiukentaa käytäntöjään. Ja olennaista on myöskin se, että saadaan EU:n ulkorajat kuntoon. Mutta sori, miksi haluat nyt näitä rajat kiinni, kun meidän piti mennä näihin ratkaisuihin, kun mä toin sen takia punkalainulaiset tähän, että miten päästään näistä peloista. Niin, ratkaisu. Jotkut ajattelee, että rajat pitäisi laittaa kiinni ja se on ratkaisu. Eli puhutaan siitä kuitenkin ihmiset on täällä sisällä, rajan sisäpuolella. Ja tarvitaan uusia keinoja, uusia ideoita, että pitäisi ratkaista tätä ongelmaa yhdessä, eikö? Niin. Papilla on ratkaisu ihan varmasti. Anna tulla. No ei varmaan nyt mitään semmoista kultakaivosta tähän on, mutta yksi näkökulma, joka on syntynyt ympäri Suomen syntyneessä verkostossa, on tämmöinen kotimajoitusmalli, jota me ollaan ideoitelleet. Me lähdettiin jotenkin miettimään erilaisissa joukoissa sitä, että miten oma kotiutuminen erilaisissa tilanteissa, mitä siihen on liittynyt. Esimerkiksi minun saapuessa Helsinkiin, minulla oli 3 vuotta kauhean vaikeaa, niin mitkä asiat vaikutti siihen. Ja ne on niin kuin se, että on joku paikka, missä asua, jota voi kutsua kodiksi, ja on joku ihminen, jota voi tavata, ja on jotakin mielekästä tekemistä niin kuin päiväsaikaa. Ja tämä on mun mielestä niin kuin aika yleisinhimillistä. Ja me ollaan ideoitu siis tämmöistä kotimajoitusmallia, jossa on nyt mukana tuhansia ihmisiä ympäri Suomea, ja sen nimi on Refugees Welcome Finland, ja toivotaan, että siihen voi tulla mukaan. Meillä on paikallisryhmiä jo muistaakseni, no ainakin 10 eri puolilla Suomea. Otetaan perussuomalaiset kehit. Mitä sinä ratkaisit tätä tilannetta? Miten kotoutat porukan? Nyt sitten konkreettista eikä tämmöistä. Nyt tulee sitten konkreettia. Mä nimittäin jonkun verran läheltä seurannut tätä aiempaa kotouttamistoimenpiteitä, mitä meillä on Suomessa ollut, miten aiemmin tulee tämä maahanmuuttaja on kotoutettu. Ja nämä esimerkit, mitä kielenopetuksesta oli, mitä tässä tuli, niin ne on ollut täysin riittämättömiä. Kukaan, ja sitten pikkasen kohdistuu väärin kohteisiin, just tämä kielenopettaminen esimerkkinä. Mutta että kaikkein paras kotouttaja on se, mitä meiltä puuttuu valitettavasti, on nimenomaan se työ. Eli kun päästään työyhteisöön kiinni, niin silloin sitä myöskin kotouttuu. Mutta että vaihtoehtoisesti myös työharjoittelupaikka. Ja sitten toinen, minkä sanon, on se, että täällä jo Kauhavaltakin puhuttiin, että kun olisi tasaisemmin jaettuna maahanmuuttaja ympäri Suomea, niin silloin näitä kontakteja tulisi useampiin suomalaisiin. Nyt on vähän ollut ongelmana se, että maahanmuuttajat keskittyy omiin yhteisöihinsä, isompiin kaupunkeihin. Jos niitä olisi tasaisemmin ympäri Suomea, niin silloin myös tämä kielikontaktit olisi aidompia jo normaalissa elämässä. Täytyy heti alkuun todeta, että olet kauhavalainen demarivaltuutettu, mutta ehkä vähän kuitenkin eroat tästä demareiden enemmistön linjasta maahanmuuttokysymyksissä. Se varmaan pelastaa, että on sitoutumata. Mutta niin. Jos ajatellaan Kauhavan tilannetta, että Kauhavalla tehtiin päätös siitä pari viikkoa sitten, että taitaa olla 3 viikkoa, että kaupunginhallituksessa tehtiin päätös, ääni 6-6-7-6 häviö tuli meikäläisen esitykselle ja päätettiin, että pakolaiset voi tulla Kauhavalle, eli lentostokoulun alueelle, että meillä ei ollut siihen huomauttamista. Ja viikko siitä, niin kaupungin valtuusto kokoontuu ja siellä tehtiin valtuustoaloite ja pitää saada yläkoulu pois, koska meillä on ongelma Kauhavalla se, että meillä on nuoret lapset niin samassa paikkaa, mihin on maahanmuuttajat, eli tällä samalla alueella ja ruokalat ja kaikki on samat ja paljon harrastetaan liikuntaa ja kaikkia muuta, niin näin turvallisuusasiana sen, että nuoret lapset ei voi olla, nuoret tytöt, nuoret pojat, että ei voi olla sillä alueella. Ja minkä takia?
ne pelkää varmasti, että sosiaalisessa mediassa on kaikkia raiskauksia, kaikkia, niitä viljellään koko aikaa ja kansaan pelkää ja sitä kansaan on utelias, että seuraa, että mä en poliitikkona seuraa mitään noita höpänöppäkanavia, että niin mä oon aina päättänyt itse, mitä mieltä mä oon ja mä oon yleensäkin että sitä linjaa, minkä mä oon ruvennut vetämään, niin mä en kääntele takkia ja Miksi se paikka kauan? Mistä sä tiedät, että kaikki niin kuin siellä kyläläiset pelkäävät raiskaudesta? No jos tällaiselle kunnanvaltuutetulle, niin kuin meikäläinkin on, niin jos tulee 300 yhteydenottoa, tulee sähköpostilla, tulee puhelimella soittoja, tulee tekstiviestiä, maitokaupassa kysytään, että mikä tämä homman nimi on, mitä tehdään, mitä varten lapset on siellä. Mutta jos tähän sanon vielä sen, että niin Kauhavan kaupunginhallitus teki tämän jälkeen sitten kyllä niin kuin suoraselkäisen päätöksen, että väistetään sieltä yläkoulu kokonaan. Joo, kysytään Karin Crouchista. Olet tutkinut maahanmuuttajia ja rasismia ja islamofobia Suomessa, niin onko tämä pelko oikeutettu? No, siinä määrin, missä on kyse pelosta, niin totta kai täytyy käydä sellaista vastuullista ja asiaan pohjautuvaa keskustelua, valistaa ihmisiä siitä asiasta, mihin nämä kaikki uhkakuvat perustuu. Mutta sitten on mun mielestä hyvä muistaa myös se, että semmoisella pelolla psykologisoidaan pois, tai viittamalla pelkoon psykologisoidaan pois sellainen muukalaisvastaisuus, joka on ollut nousussa jo 2005 asti, ja mikä on myös rantautunut julkiseen keskusteluun populistisen politiikan ja sitten tällaisen iltalehdistön uhkakuvien kautta. Tiedän, että siis tässäkin porukassa on ihmisiä, joita on niinku uhkailtu nyt tässä tilanteessa, kun käydään aika kuumana tästä keskustelusta, niin ketä esimerkiksi tässä studiossa on uhkailtu mielipiteidensä ja sen takia, että kuka on, niin sen vuoksi? Karin, aloitat vaikka sä. Joo, näissä uhkauksia on tullut, tässä 14 vuotta on ollut näissä asioissa mukana, niin on tullut pitkään, mutta se on noussut tosi paljon viimeisten vuosien aikana. Eli siis sähköpostin ja Facebookin kautta. Mm. Entä Mariana, kerro, miten sua on uhkailtu? Mariana mun mielestä vieressä nosti kättä ylös, eiks vaan? No varovasti nostin. Mm. Täytyy sanoa, että siis positiiviset yhteydenotot, ihmisten toivo on ollut valtavan paljon suurempi. Mm. Joitakin, sanoisin, että tämmöisiä uhkaavia, vihaisia viestejä on tullut, mutta mulla on ollut tapana niihin nimellä varustettuihin niin soittaa ja ottaa yhteyttä. Ja ne keskustelut on ollut tosi hyviä. Eli mie kyllä uskon, että me pystytään parempaan Suomena. Ja me pystytään niin kuin kohtaamaan toisiamme ja rakentamaan semmoista uudenlaista Suomea, jota me ei nyt tällä hetkellä tästä ongelmalähtöisestä niin kuin lähtökohdasta ehkä pystytä. Mutta sä oot aika rohkea nainen, jos sä niin kuin vielä alat käymään dialogia sun uhkaajies kanssa, niin kerro nyt vähän, että mistä te sit puhutte? No mie on ammatiltani pappi ja ja monet niistä yhteydenotoista tulee mun työ sähköpostiin, jolloin mä oon kokenut, että mun täytyy toimia niin kuin työni näkökulmasta ja minä näen niin, että mun vastuu voi olla suurempi ottaa vastaan sitä vihaa ja kiukkua kuin esimerkiksi ihmisen, joka on kuukausi sitten saapunut Suomeen, eikä hän ymmärrä yhtään, mistä me puhutaan. Eli se on tavallaan mun työtäni ja ne keskustelut on tosiaan, haluan lähettää terveisiä kaikille näille ihmisille, joiden kanssa ollaan puhuttu, että ne on ollut niin kuin avartavia ja tärkeitä. Ja minä näen niin, että meidän Suomen esimerkiksi sosioekonominen tilanne tällä hetkellä aiheuttaa ihmisissä tosi paljon kipua ja tuskaa, joka kanavoituu. Ja se on niin kuin semmoinen, että se ei ole mun mielestä syyrialaisten tai irakilaisten syy. Hei, mulla kiinnostaa yksi juttu, että Juha Eerola, sä oot perussuomalainen. Onko sulla ikinä uhkailtu? No viittasin äsken ja sanoin viimeksi eilen. Eilen kuuntelin, kun oli kaupunginhallituksen ja valtuuston kokouksen aikana ollut puhelin äänettömällä, niin sinne oli samasta numerosta tullut vastaajan viesti, ja siellä ihan suoraan sanottiin, että kuula tulee kalloon ja sinut ammutaan. Ja, että kyllä tulee.